sisään selvittämään, mitä he suojelevat! Tässä tarvitaan korkeaa matikkaa, mutta Dimitrin Holvin koodi lienee 2-3-1! Mennökkamu, lähdetään tuolle vesitornille. Hyppää mun käsille! Mä heitän sut sinne! Täytyy keskittyä. Mitä venttiilejä mä käännän, jotta paine saadaan ohjatuksi pois torilta? Säästääksesi veden virtausta, mun pitää painaa ympyränäppäintä! Onnistui! Sly, suihku lähtee, venepaine pitäisi saada pois. Se on poissa. Ne on jo lähettämässä huoltomiestä korjaamaan sitä. Huomaamatta avaimet hänen huoltoautoonsa. Hyvä suunnitelma. Painutaan huoltoautolle! Mä ajan! Mä tunnen vaihteiston! Mun täytyy päästä asemaan yökerhon riikinkukkokilven päälle vaihetta 3 varten. Mä olen asemissa. Hienoa! Me ollaan just matkalla! Sieppaa vetoharppuuna! Koukku kiinni! Vetäkää! Sly! Vartijat huomas meidät! Suojaa autoa!
kriittinen painovoima ja hitaus! Tosi syvällistä, Bentley. Okei, hyppää sisään! Tartu Clockworkin pyrstösulkiin ja häivytään! Täysin pilaat mun talon ja masenat mua. Ei siistiä. Jätä linnut ja mehiläiset rauhaan, veli. Kuuntele, Dimitri. Sulla ei ole aavistustakaan, mistä tässä on kyse. Sulta menee enemmän kuin talo. Hei, veli. Mä näin, että sä oot kova tyyppi. Sulla on makua, tyyliä, näkemystä, elämästä nautiskelija. Niin kuin mä. Kyllä kai me päästään yhteisymmärrykseen, vai mitä? Meillä synkkaiksi jeet. Kato! Näet sä nää rahat? Pidät sä rahasta? Ota niin paljon kuin haluat, mä voin... Hei kauppoja, sut ja loput Clawgangista pitää pysäyttää. Clockwork ei koskaan enää saa nähdä päivänvaloa. Anna pyrstösulat mulle ja me voidaan... Meistä sulista sä puhut, veli? Eikö sulla oo visioita? Tikkaat sä mitä mä sanon? Luulet sä, että sulla on juisia? Älä oo pikkuvainen kuin... isoista asioista. Luulet sä voivas heilauttaa mailaa? Me voitais loistaa yhdessä! Mulla ei oo aavistustakaan, mitä sä puhut. Ja pukusi on syvältä. Au! Tanssitaan! Mun väärennysoperaatio. Se on kaikki mennyttä. Mä teen sulle palveluksen. Minkälainen varas painaa rahaa? Se on kunniatonta. Senkin! Sekopä! Clockworkin pyrstösulat oli meidän, ja Dimitrin rahaväärennysoperaatio oli tuhottu. Karmelitan ilmestyminen paikalle teki poistumisestaan hieman hankala. Tämä kosti turhautumisensa Dimitrin, sulki yökerhon ja heitti väärentäjän telkien taakse. Me jengin kanssa lähdettiin viikoksi Monakoon. Bentley halusi kokeilla uutta kortinlaskukaavaansa, ja minä arvelin, että porukka oli ansainnut kunnon loman.